niin sulla oli se kehityspalaveri huomenna. Mm. 10:00. Se ihan hyvin menee. Saanko sitä hiljemmalle? Kiitos. Se häiritsee mun nukkumista. Sun stressaaminen häiritsee mun nukkumista. Mitä sä oikein rymyit? Mun kello ei herättänyt ja mä oon myöhässä ja mun on pakko juosta ja... Hei. Kello on vasta vartin yli 8.
Miksi sulla on kenkä jalossa?